polkaisee todenteolla käyntiin vuonna 1979 Itä-Helsingissä perustettu yhtyö, joka oikeasti haluaa päästä kauas ja on valmis pistämään kaiken peliin. Rock and roll! '78-'79 oli silleen vähän jotenkin bleak, tiedät sä, niinku harmaata ja ei ollut paljon tekemistä. Kerran kun mä muistan, tulin täysin niinku sellaista ihmisvirtaa vastaan ja sit mä kattelin ympärille. Mä olin niinku vähän melkein päätä pitempi kaikkea ja muutenkin niinku täysin niinku sateenkaaren värit päällä ja kuten se massa meni mua vastaan ja mä olin niinku, tää kuvaa hyvin mikä fiilis, että mä olin niinku täysin niinku friikki täällä. Juoksejan toivo, et sulla on nopeimmat putsit. Juoksejan toivo, et ei saa sua kiinni. Juoksejan toivo, et sulla on nopeimmat putsit. Juoksejan toivo, et ei saa sua kiinni. No ei! Ei! Olisi aika ankeeta, kun tätä niinku halusi pois lähteä sen takia. Alko Tavastialla itse asiassa niin, että mä muistan siellä oli sellainen kolmen bändin ilta, joista yksi peruutti sitten lyhyellä varoitusajalla ja joku kertoi tällaista uudesta bändistä nimeltä Hanoi Rocks. Paitsi sen niin kuin sanotaan ulko asu, niin myös sitten se niin kuin asenne sillä tavalla, että ne olisi voinut soittaa sen ensimmäisen keikkansa Madison Square Gardenissa ja hyvin. Kadottiin, kun me oltiin siinä 6 kuukauden aikana käyty Köljön Lallintalolla jo 3 kertaa, että mä aloin kelaa, että tääks tää nyt sitten on, että vedetään Lallintaloon loppuelämä ja tolleen. Ja sehän niin kuin meidän tavoitteena on, että lähdettäis vetää niin kuin Suomesta ekaksi. Että niin kauan Suomesta ja Skandinaavista kuin mahdollista, mutta Tukholmassa oli tietty paljon avoimielisempää ja kansainvälisempää, niin siellä ei sentään tullut turpaa ulkonäön takia. Siinä me hypättiin niin kuin kaupunkiin, mistä niin kuin mä en tiedä yhtään mitään. Iso kaupunki verrattuna niin kuin Helsinkiin. Ja minä ja Makkeen Asse niin kuin eniten hillutti niin kuin ja asuttiin näiden arvipakolaisten kanssa enemmän kuin, niin kuin ruotsalaisten tyyppien kanssa. Me ylimmäksi vaan niin kuin pummattiin huumeita ja viinaa paikallista ruotsalaisilta. Ja se kaikki aika, mitä meillä on niin kuin vapaata, niin me viedettiin se niin kuin treenatessa. Meillä on rockibändi ja me ollaan kadulla ja meillä ei ole mitään menetettävää. Mulla oli yksi pahvilaatikko ja tämmöinen kapsikki, missä oli kuteet ja tavarat. Ja ei ole mitään muuta, niin se oli tavallaan makea fiilis olla vapaa ja vastuuton ja ei tästä voinut mennä kuin ylöspäin sitten. Ja eka keikkahan on vielä täys kaos tavallaan. Sitten on nämä normaalit Svenssonit, jotka seisoi siellä, kun oli lukenut Expressionista, että täällä on joku hullu bändi tulossa sun muuta. Sitten kun ne tuli katsomaan, niin siellä oli sellaisia skidejä, jotka riehu kännissä lavalla, jotka oli transvestiitin näköisiä. Ja kyllä se on niin ehkä osa diggas, mutta suurin osa oli, että mitä tämä nyt sitten on. Ja välissä kävi niin, että
että me nukuttiin sen treenikämpälläkin, että vahti tuli tekemään sen rundinsa ja katsomaan, niin me mentiin styrkkareken taakse piiloon ja oltiin hiljaisia, kun se Fikkarin kanssa katsoi. Ja sitten venattiin 10 minuuttia, kun se on lähtenyt, ja sitten alkoi mökä taas uudestaan ja treenit jatkuu. Mutta se oli eri mieltä. Tietysti ei halunnut päästä mun kotiin. Mä olin nuori lapsi. Ja sitten mä en antanut kuulua itsestäni mitään moneen kuukauteen. Että niin kai sitä oli kaikki vähän huolissaan. Tavallaan unelma on se, että pystyy olemaan täysin oma itsensä ja tehdä mitä halus ja soittaa mitä halus. Hanoroks uskalsi heittäytyä. Ensinnäkin, että ne asuivat Tukholmassa, joka oli jo heittäytymistä sinänsä. Ja sitten se, että ne lähti Englantiin, tehtiin joitain demoja Englannissa ja bändi muutti sinne asumaan. Revolution rock, it is a brand new rock. Five rock, this here revolution rock. Be careful how you move. Kun me oltiin Marquee Clubilla, niin kun me saatiin kiinnitys sinne, tehtiin, niin kun me olin residenssi, pari kuukautta soitettiin joka kerran viikossa. Ja saatiin aika hyvä buzz aikaan, että se oli lehdistön, niin kun meistä tuli niin kun lehdistön lemppareita sitten. The Darlings of the Press. Se yhdistelmä, sitä musaa, mitä me tehtiin, mistä me kaikki erikseen digattiin ja mistä sitten tuli Hanoi Rocks, niin se on niinku just sitä niinku tavallaan brittihistoriaa. Et me oltiin enemmän briteistä otettu oppia niinku bändinä musiikillisesti kuin jenkeistä. Et niinku, et siellä tuli Mottohupun läpi ja siellä tuli Clash läpi. Et siellä tuli kaikki nämä niinku brittien niiden hard homma. Niin jollain tavalla niinku katsoi, niinku, että mitä helvettiä tämä on, niinku, suomalaiset skidit, ja ne kuulee niinku, tämän koko kaiun sieltä. Niinku, että mä luulen, että silloin oli paljon tekemys koko jutun kanssa. Kai se oli itsestään selvää, että siitä pitää tulla maailman suurin rockibändi. Se oli jotenkin itsestäänselvyys. Hotellin lentokentältä, niin hotellin aula ovet aukesi, niin siellä oli niinku 300-400 minihameista tyttöä venaamassa. Sanoin, että ahaa, nyt me ollaan veikattu tää. Ja sit kun mä menin mun huoneeseen, niin sen pitkän lennon jälkeen mulla on väsynyt, niin ranahdin siihen sängyllä, niin se kaapin ovi auki ja sieltä tulee pikkutyttö. Hello, Mr. Jaffa. Can I get your autograph? Mennään seuraavaksi mennään jenkkeihin ja runnataan siellä vuosi pari, niin sitten on iso nimi. Ja haluttiin vaan laajentaa meidän mainetta. Ja kaikkihan meillä aina kertoo, että rahat on Amerikassa, niin mennään sinne hakemaan rahaa saatana. Systeemi oli erittäin hyvin hallussa. Meillä oli hyvä lakimies, hyvä agentti, ehkä sen ajan jenkkien paras
agentti, jolla oli Springsteen ja kaikki muutkin. Ja paljon poweria takana, iso levyyhtiö, käytännössä katsoen loppuun myyty kiertue ja niin edelleen. Et silloin ne, se oli siinä ikään kuin breikkauksen reunalla. Kanssa sun muuta ja niinku siinä oli sellainen fiilis, kun siellä oli Motley Crue oli tulossa, että nyt on jotain poreilemassa niinku, että tästä niinku tää meidän juttu, että ei me ole tätä turhaa tehdä, että tässä on niinku, että jengi diggaa tätä ja jengi alkaa hiffaamaan, että rock'n'rollia voi tehdä tällä tavalla. Aina me hoitettiin keikat, hoidettiin vaikka kuka oli missä tilanteessa, missä mielentilassa, että kaman veto oli vähän ottanut elämän kipinää pois bändistä, että se oli aika vaikea aika. Suoraan sanottu, me oltiin mistejä silloin. Me vedettiin ihan full päivittäin. Me oltiin 21 ja me oltiin rundilla ja me oltiin vedetty sitä 4 vuotta putkeen. Se oli siinä vaiheessa sellaista, että ei ollut niin kasas, että mä olin niin ajattu vähän erilleen sillä tavalla, niin kun mä en ollut Andy kanssa. Andy oli vähän niin kuin tuolla, niin kuin tolla, ja mä olin tuolla tälleen, ja Sammy ja Grassley ja Nasty oli siinä niin kuin välissä vähän, ja mä olin vähän niin kuin erakoitunut, ja se oli se yhteishenki ei ollut niin hyvä, ja Andylle ja Sammylle tietty oli se, kun Sammy oli Andyn entisen tyttöystävän kanssa niin kuin yhdessä, ja se nyt on, ei ole hyvä tilanne lainkaan, niin moniko, että en mä tätä jaksa enää tavallaan. En mä jaksa enää. Mä en edes jaksa katsoa tuo Andy Lärviä enää, tiedätkö? Niinku. Mielettömät tekot oli menossa silloin, niinku, ihan älyttömät tekot. Niinku. Ja sitten niinku, mulle tuo Rasulin kuolemiset tuli tosi rankkana. Niinku. Sen takia mun mielestä oli niin, että Sammykin oli miettinyt bändistä lähtöä, ja siinä vaiheessa, kun Razzle kuoli, niin se isku oli niin kuin liian kova, ei me pysty kestämään sitä millään. The nights are wearing me down, and it's hard getting through the day, cause I need you right now, and right now you're so far away. Tilanteelle ei voi mitään, ja ehkä se oli jotenkin piilevä ikään kuin asia, joka sitten niin kuin vaan hajotti koko operaation. Don't you ever leave.